Sitä on hauska. Hauska pyörä. 125, 2-tahtinen Husse. Aivan tosi mainio pyörä kyllä ajaa. Olisi varmaan mulle aivan täydellinen peli. Tää on kevyt, ketterä, pieni. Ei oo ihan niin raskas kuin Kawasaki. Ja omasta Kawasakista hajos vielä toi takajarru, niin se on vähän semmonen, että sillä ei paljon täällä tee. Tää on tosi kompaktin kokonen ja ei yhtään niin raskas kuin vanha niin kuin kaksipuolikas. Tässä toimii jarrut ja kaikki. Katsotaan minkälainen ojaylitys tässä on sitten heti alkuun. Vitsi, tää on kyllä. Mä haluun tällaisen pyörän. Ihan sama mikä se olisi, mutta piikkinä KTM tai uusi Husse. Joku tämmönen olisi kyllä ihan tosi hyvä mun käyttöön. Kaksitahdissa on sitä fiilistä, helppo huoltaa ja semmonen niinku tarjoaa mahdollisuuksia. Tai sitten 2,5 nelari voisi olla mulle kans tämmönen 125 Husse, niin CR nimenomaan. Niin tätähän ei saa mitään rekisteröityä tai mitään, mutta eipä tosiaan tarvikaan. Mä en tiedä miten voi olla näin kevyen tuntunen pyörä. Ja nyt on kyllä liian iso vai. Tällä tuntuu, että koko ajan pystyis painaa ina enemmän kaasua ilman, että on pelko, että käy mitään. Toisaalta joko mä oon hyvä tässä motovlogkaamista, mulla on liian vähän vauhtia, kun kerkee puhumaan. Veikkaisin, että liian vähän vauhtia. Tää on kyllä aivan mielettömän hyvä pyörä. Ja vuosimalli enää muista, mutta olisiko se about 2011. On näitä viimeisiä Italian Husseja. Nyt sitä on kiva tää rojan ylity. Mulla on vaan jotenkin ongelmia löytää täältä oikeeta vaihetta, mutta kyllä se siis sit tulee. Mitähän tää ties menee? Juhiksen seikkailut Laina Hussella, kun Kawasakin jarru sanoi sopimuksensa irti. Senttiä vailla 170 senttinen pitkä, että tällaisen pyörän kääntäminen paikallaan on vähän haastavaa, kun ei tiedä mitä se pitäisi tehdä. Aikamoista röpöttelyyhän tää mulla vielä on, mutta en oikeesti viime aikana ihan kauheesti ajanut mitään enduroa. Siitähän tää niinku johtuu. Oikeelle kääntymisestä, niin nää on mun heikkous. Hyvin kerkeä kuitenkin motovlokkaa tässä samalla. Ei oo oikein sitä vaihetuntumaa. Tässä Husset menee vaihteet tosi helposti, niin koko ajan siellä on vähän niinku väärä vaihtumassa. Kyllä se siitä pikkuhiljaa.